Taukotorstai tässä, tervehdys ja Korpi Forest. Sellainen asia, joka on tavallaan meille niin kuin tämmöinen näin niin kuin itsestäänselvyys ja silti ei niinkään. Eli taukojen ottaminen. Ja tauoissa ehkä niin kuin se, mikä niin kuin on hyvä ymmärtää, niin on tämmöinen näin, että mikä tahansa tauko ei ole niin kuin välttämättä palauttava. Eli on tärkeää ymmärtää, että minkälaisia taukoja sinne sun päivään, työpäivään otat. Ja yhtenä tämmöisenä niin kuin tutkitusti palauttavana taukona on tämä meidän niin kuin luonto, joka on meidän lähellä. Niin, jos sulla on yhtään niin kuin mahdollisuutta, niin käy ottaa ainakin jokunen pieni tauko sun päivästä, viikosta, niin luonnon äärellä. Ei mulla muuta, taukotorstai kiittää. Moro!